Timo Hellman, sä et ole kauheasti ollut politiikassa vielä luottamustehtävissä, mutta haluat europarlamenttiin. Miksi? Miksi sinne? Koska mä koen edustavani avoimempaa kansalaisyhteiskuntaa sekä pientä yrittäjää niin yhtä aikaa sopivassa suhteessa. Olet kuullut aikaisemmin perussuomalaisiin. Miksi vaihdoit porukkaa? Mä koin olevani hieman vähemmän arvokonservatiivi kuin he. Minkälaisissa asioissa se tulee esiin? Syntyvyyden säännöstelyssä, homoavioliitoissa. Mä olen hieman liberaalimmalla kannalla muun muassa näissä asioissa kuin he. Sitten pari kysymystä ihan EUsta. Onko sun mielestä parlamentilla liikaa vai liian vähän valtaa? Tällä hetkellä liian vähän. Mitä valtaa lisäisit sinne? Suoraa toimeenpanovaltaa kyllä. Suhteessa komissaarien valtaan. Suhteessa komissioon, joo. Mihin ryhmään sun mielestä muutos siellä voisi sijoittua? Mihinkä parlamenttiryhmään? Siinähän se onkin. Muutos vähän hakee paikkaansa nykyisessä puoluekentässä. Muutos ei sovellu ihan kuvaan, niin mun mielestä se ei ole ihan niin itsestään selvää, mutta se ryhmä, mikä kannattaa niin kuin suurempaa päätöksentekoa Euroopassa ja antaa lisää kansallisvaltioille lisää tilaa suhteessa Euroopan unionin, niin mun mielestä semmoisen ryhmään kyllä. Joo. Mikä olisi ensimmäinen asia, mihin haluaisit europarlamentin kautta tarttua? Tällä hetkellä menokuri. Rekkaralli Strasbourg ja Brysselin välillä on mun mielestä loputtavaa. Tai ainakin siirtyvä minimiin. Ja myöskin semmoinen avoimuus muun muassa lobbarien suhteen. Tällä hetkellä Euroopassa on tuhansia eri eturyhmää edustettuna loppauksen kautta, ja mä haluaisin lobbaajat rekisteriin. Millaisista sun mielestä siellä pitäisi kaitsia? Riittääkö se rekisteri vai? Rekisteröinti riittää. Rekisteristä loppaa ja hänen eturyhmänsä ja tarvittaisiin se budjetti, mitä kuluu niin kuin tämän eturyhmän toimintaan. Tämä Strasbourg-Bryssel-kysymys on tosi vaikea, koska se on Ranskalle äärettömän tärkeä se Strasbourg-istunto. Miten se kompensoitaisiin heille, jos Strasbourg otettaisiin sieltä pois? Tai parlamentissa Strasbourgista. No en oikein tiedä. Ranska on jo tällä hetkellä johtavia valtioita Euroopassa ja sen hegemonia on niin suuri, että tarvitseeko niinkään paljon enää kompensoida sen enempää. Tax evasion is some kind of problem in EU. How to avoid it? How to avoid tax evasion? That's a difficult problem because the sovereignty of so-called tax paradise is absolutely a fact that tax evasion is not a problem which I can solve with the magic wand, but vaikea kysymys, joo. Se on it's difficult. Joo. Sitten vielä tämmöinen, sä puhut siitä, että provinssille pitää antaa itsemääräämisoikeus. Mitä sä tarkoitat sille? Sitä, että niin provinssin itsemääräämisoikeus on oltava pyhä sikäli, että jos mun se kansanäänestyksen kautta on huomattavasti, tai se provinssin asukkailla on oikeus laajempaan autonomiaan tai jopa itsenäisyyteen. Mitä ne provinssit tässä tapauksessa on? Maakuntia, itsehallinto-alueita. Olisiko Suomi niin kuin provinssi vai olisiko täällä sitten useampia provinsseja sisällä? Suomi ei ole provinssi, vaan tämänhetkiset aluehallintokeskukset on niin sanottuja provinsseja. Eli ikään kuin maakunnille lisää valtaa eri puolilla Eurooppaa. Kyllä. Ja kansanäänestyksen lisää. Mikäli maakuntien asukkaat niin haluavat.